Mä haluan antaa 3 vinkkiä kokeneille ammattilaisille siihen, että miten ei kyynisty ja jää jumiin niihin itselle tuttuihin toimintamalleihin. Eka on semmoinen, että jos oot ideoimassa jotain juttua, niin ei kannata luottaa kauheasti niihin omiin mututietoihin ja olettamuksiin, vaan kysyneppä joltain ihmisiltä, ihan ulkopuolisilta, että miltä se idea kuulostaa, mitä ajatuksia se herättää, mitä ongelmia siinä ehkä näkee, miten sitä voisi kehittää eteenpäin. Saatat nimittäin yllättyä. Jos susta nyt tuntuu, että se kysyminen on vähän noloa, että siinähän niin kuin tunnustaa oman tietämättömyytensä, niin mietipä niin päin, että jos sulta kysyttäisiin jotain, niin tuskin sä niin kuin loukkaantuisit siitä. Että ehkä olo olisi jopa vähän imarreltu, kun joku vaivautuu just sulta jotain kysymään. Eli se on samalla sen luottamussuhteen vahvistamista. Toinen on se, että älä jää jumiin sinne oman kovan asiantuntijuutesi taakse. Tarkoitan tällä sitä, että mä arvostan sellaisia asiantuntijoita, jotka uskaltaa jakaa keskeneräisiäkin asioita. Ei tietenkään mitään yrityssalaisuuksia, mä sitä tarkoitan, mutta et haastaa itsensä keskeneräisyyden kanssa olemaan avoin ja sillä lailla kaikille ympäriltä tuleville ideoille. Jonkun keskeneräisen idean jakaminen haastaa sua myös kiteyttämään asiat, jotka siinä ideassa on oleellisia. Ja se tekee hyvää. 3 juttu on sitten se, että auta ihmisiä. Älä mieti niinku sitä, että mitä mä möisin tuolle ihmiselle, mitä mä hyötyisin tuosta ihmisestä, vaan autapas joskus jotain ihmistä. Mieti, että mitä sä voisit tehdä sen eteen, jotain semmoista, mitä sä et yleensä lähtisi tekemään. Sulla on kontakteja, sulla on tietoa, sulla on kokemusta, niin jaapa sitä vähän höveliäämmin. Ja vielä jos kehtaat jakaa sen niin, että et tee siitä mitään julkista numeroa, niin parempi. Mutta älä nyt tietenkään anna itsesi hyväksi käyttää, mä sitä tarkoitan. Mä uskon, että hyvä tulee hyvän luo. Ja siksi mä oonkin ihan sikakiitollinen siitä, että mulla on onnistunut matkan varrella tuleen tosi hienoja, idearikkaita, innostavia ihmisiä vastaan. Ja siksi olikin ihan älyttömän yllättävää, kun mä sain puhelun Jyväskylän yliopistosta. Pistän tähän perään videon, joka on osoitettu nykyisille viestinnän johtamisen opiskelijoille. Kiitokset siitä, että mut valittiin tänä vuonna siellä vuoden alumniksi.